Eli uran kannalta yksi iso steppi oli tietenkin haikea oli jättää Espoo taakse, mutta oma uran kannalta niin kuin halusi eteenpäin ja oli saanut Espoosta kaiket eväät siihen, niin oli steppi sitten mennä Turkuun ja siellä pääsi huippuvalmentaja venäläisen Jursinovin valmennukseen, mistä oli kuullut vaan hyvää ja itselle se oli niin kuin paras paikka siinä vaiheessa niin kuin uraa päästä. Et oma peli, henkilökohtainen peli kehittyi niin kuin seuraavalle tasolle, että kuitenkin sitä haetaan. Ja ne vuodet oli hyviä, että eka vuosi periaatteessa meillä oli parempi joukko ja me ei olisi täytynyt voittaa Suomen mestaruus. Sitten kun pelattiin playoffeja, okei, kaikki on mahdollista, niin silloin jäätiin hopeelle, mutta siinä vuonna sitten taas, kun pelattiin Euroopan mestaruudesta, seuraajoukkuiden Euroopan mestaruus, voitettiin Euroopan mestaruus siellä. Et se oli taas semmoinen steppi, mitä saa kokea niin kuin kansainvälisellä tasolla, että pelataan maiden parhaita joukkueita vastaan ja voitettiin se, niin se oli taas semmoinen kokemus kyllä, että mikä jää muistiin. Ja sitten 94-95 kausi Tepsin kanssa mentiin playoffeihin ja ei oltu ennakkosuosikkeja siinä vaiheessa, että meillä oli nuorentunut joukkue, mutta sitten taas näytettiin taas toiselta kantilta, että voitettiin Suomen mestaruus, mikä sitten oli jatkumoa niin kuin näille A-mestaruudelle ja liiganousulle ja sitten oli seuraajoukkueiden Euroopan mestaruus ja nyt sitten Suomen mestaruus, niin kaikki kuitenkin on lähtenyt sieltä, kun on tullut vähän vastoinkäymisiä, mutta sitten taas oppinut voittamaan, niin se oli niinku huikea asia siinä vaiheessa uraa.